me ollaan kaarnalaivaa kuitenkin tekemässä, niin kannattaa niin kuin vähän ajatella, että minkä muotoinen se laiva sitten ehkä olisi. Sitten kannattaa kääntää tätä kaarnaa tälleen käsissä aina silleen päin, miten on helpompi vuolla. Ja ei kannata ottaa niin kuin liian isoa palaa koittaa kerralla. Tässä on meille hyvät purjeainekset. Hienoa. Ei kun menoks. Laivat lähtee. Moi moi, hei hei.